Tämä on Finnish Basketball Hall of Famein eli Koripallomuseon podcast, jossa julkaistaan haastatteluja ja keskusteluja koripalloon liittyen. Haastatteluaineistot voivat olla vuosien takaa, joten äänenlaatu vaihtelee, mutta sisältö pysyy. No, Pikku Brody rupes käymään tuolla hospitsissa, niin siellä, eli siis on siellä, missä on nykyään se Arttu, sen Amerikan talossa ja ylimmässä kerroksessa se sali vieläkin. Niin vuosi on, mutta siis kuitenkin silleen, että me oltiin siellä katsomassa pelejä, ja sitten aina kun pelit vaihtoi, tuli puoliaikaisia paseittelemaan, niin me oltiin aina hiihtolomalla ja tolleen siellä. Ja oli Namita se kakkosen matsi, niin oli 4 jätkää, ja sitten ne kysyi, että hei, tuutko sä pelaa, että te viiden jätkät, pelaat sä missään jengissä. Mä ajattelin, että mä pelaan, että kyllä mä voisin tuokin. Kumma puoliaan 2 pistettä, ja levyreitä tuli sitten vähän enemmän ja sitten seuraavaakin matsin voisi vaan tulla. Sitten se on. Mä pelasin Namikassa meiluksa. Namikassa rupesin pelaamaan. Kyllä mä sitten se vakavampi harjoittelu alkoi sitten parkkisessa meilu. Mutta se oli hito kiva siellä Namikassakin. Oli se kova paikka vaihtaa seuraa, mutta se oli ihan selvät syy, miksi vaihtaa. No Namikassa oli siis sellainen, että siellä oli näitä, siellä oli aika hyvin hoidettu se valmennus, että siellä oli tämmösiä Ettan jätkiä, joilla oli näitä, siihen aikaan oli tämmöistä henkeä, joilla oli sitten joku junnu jengi valmentava. Että siinä oli hyvä se valmennus ja sitten siellä oli tämmöinen pohjoismainen leiri, kesällä oltiin leirillä ja muuta. Että kyllä se semmoista niin kuin kivaa oli, jos siitä nyt muuta osaa sanoa, mutta se mikä oli sen hetken niin kuin tarve, niin kyllä se niin tuli. Ei se mitään semmoista ollut, niin kuin se nyt on, nykyään on, mutta siis sen ajan mittapuolella, niin kyllä se oli tosi kiva pelata. Ja kyllä kai siinä aika pitkälle, kun mä olin tuossa sykissä skolessa, niin Sonkerin Seppo piti mennä kouluukkaan harjoituksiin. Ja kyllä mä luulen aika pitkälle niin kuin siitä sitten, niin kuin, että kun mä rupesin innostumaan vähän enemmän, niin kyllä se tuli ihan selväksi, että siinä oli niin paljon paremmat mahdollisuudet niin kehittyä ja tulla niin pelaajaksi. Mä sitten rupesin siinä miettimään, että olisi ihan kiva katsoa, miten viitasi. Siellä tutustui Sonkeriin ja se oli ihan selvää, että se mikä lyöti, että sit tulee ihan toisen näköisesti. Sitten harjoitukset on niin ohjattu ihan siis ammattitaitoisempaa, niin siellä Sonkerihan vastasi siitä Pattereiden juniin valmennuksesta. Niin kyllä mä sitten ihan vaan, se oli kova paikka siis, että kyllä tykkäsin siitä Namikan hommasta, mutta se oli niin paljon niin kuin pelillisesti niin paljon paremmassa kartoitissa se Patterin homma silloin, se junnu homma. Et sillä tuli toi Kipsi Holmberg ja Taponen tuli samaan aikaan, Heikki Taponen. Siis Kristian Holmberg tuli sinne, jotka oli ihan valtamaikkoja ja kantavia voimia, niin se oli aika kova jengi, että Patteri niin kuin panosti sitten siihen. Siinä oli vaan niin paljon paremmat näkymät. Ja tosiaan, että Sonkeri tuli tutuksi siitä ja Sonkerin kanssa me sitten paljon treenattiin ja Sonkeri opetti paljon mua sitten siinä koulutti, niin kun oltiin yhdessä ulkokentillä treenaamassa, niin se pelihenki muuttui samalla vähän niin kuin silleen totisemmaksi. Myönteisessä mielessä, että kun oli oma halunnut parostaa, niin tuossa tuli sitten kanava. Kyllä siis tässä esimerkiksi tämmöinen Pepe Metsälampi tämmöinen, joka oli tuolla Laiksissa käytiin pelaamassa, niin se oli ratavahtina siellä. Tyttöjen suuri suosikki, niin se pelasi meidän kanssa. Se on iso kunti, se on itsekin pelannut korista ja noin. Ihan hyvä pelaa, niin se mulla aina saarnassa. Kodiksessa pärjät vaan sen takia, sä oot pelannut niin paljon, mutta kodiksessa sulla on jotain toivoa. Mutta mä 16-vuotiaana mä päätin, että mä nyt katson, että mitä tästä, mihin tässä rahkeet riittää. Mä itse asiassa tässä tuon kertoa semmoisia, että mä sanon faijalle, jota on vanha sporttari, siis se oli
kiekkoilu ja nyrkkeily ja pelasi myöskin korista. Se oli kiekkoilu kesälaji ennen, niin ennen sotia se saavuttu sitten sellaisessa. Se sanoi, että älä rupea pelaamaan, että hän ei suosittele. Mä olin aiemmissa, kun faija oli perheen kukku, mutta se sanoi vain jälkeen, että kyllä hän tiesi, että hän tiesi, mitä se niin kuin vaatii, jos rupeaa. Ja jos sitten täytyy kyllä tosissaan niin kuin haluta sitä, se tiesi, kyllähän tiesi, että sä, jos sä haluat, niin sä rupeat joka tapauksessa. Näinhän se kävi. Mä ihmettelin sitä lausuttua kovasti, mutta mä silloin olin jo päätökseni tehnyt. Ja totta se on, se panostus on niin kova, että ei sitä voi suositella muuta kuin semmoiselle, että luonto nostaa pikapojan puhuu, että sit se ei vestettävissä. Se ei mitenkään niin kuin, sanoin, patistaminen, ei ole tarpeet. Elämässä on niin paljon muutakin, mutta ne, jotka sitten seurahtaa tuohon hommaan, ei sille mitään voi, että sitten se on meno. Ja onhan se ohjannut ja hauskaa. Ja opettavasti. Kyllä mä sitten niin aika nopeasti siihen, en mä nyt koosu kuin niin tarkkaan, mutta kyllä mä olin siinä, kun siinä sitten mä kävin, niin kuin treenasin tietysti, että mä olin siis, joo, se meni niin, että mä pääsin yhden vuoden Suomessaarissa Pandassa. Kun mä menin Panttereihin. Panttereihin, siis oli mestossa ja sitten oli Suomessa, niissä oli useampia lohkoja. Niin, että ainakin kaksi. Ja mä yhden vuoden pelasin siellä ja sitten mä siirryin mestossa. Näin se kyllä oli. Että musta aika nopeasti pääsin. Mä siellä Intissä oli, kun mulla ei ollut muuta tekemistä, eikä toi sotilasuudenkaan mitenkään, niin kuin ihan mitenkään yläkanttiin mennyt. Että vähän silleen niinku, vähän leikiksi homma, niin siellä oli kyllä aikaa siihen treenaamme. Siihen oli kyllä mahdollista. Petteri kävi siellä ja mä treenasin sitten huomattavasti enemmän kuin muut meidän niinku, ettei se mitään muuta järkevää tekemistä ollut. Olitko sä urheilujoukossa? Joo, mä olin urheilujoukossa. Petteri kävi siellä ja sitten neuvoin noita erillisiä harjoitteita ja muuta, niin yksin mä siellä hallissa sitten vedin niitä heittoja ja muuta siellä. Kyllä se muu porukka jäi pulkan pohjalle koisaamaan, niin, kun semmoinen vaihtoehto oli. Siellä kyllä ehdottomasti tapahtui iso loikka sitten, että siellä pystyi niin keskittyä siihen hommaan, että sitten on tuputtia lenkillä ja muuta. Mä olisin varmasti lentänyt siellä tuloskin, jos ei tullut veke sieltä, mutta kun mä treenasin niin hyvin, mä oikein käytettiin esimerkkinä siinä, että miten pitää treenaa. Sen puolen mä kyllä hoidin, mutta se oli varmaan aina, jos mä sit kunnostanut. Noin niin kuin armeijan kulmasta, että se oli kyllä semmoista leikkiaikaa. Mutta ei siitä silleen jää kyllä mitään. Se kumppanipäällikkö Kike Talviston kanssa tehtiin sinukaupat ja oltiin sääkin ylimmät ystävät. Ja monet ne vanhat tuffaritkin, niin ne kyllä ne tultiin jälkeenpäin hyvin juttuun sitten aina kun törmättiin. Siitä se oli vaan semmoista. Mulla oli joku treenihomma, niin mä lähdin lomille vasta niitä treenien niin jälkeen, mulla oli jotain harjoitteita, ne kyllä piti, niin sitä aika kovan juttu nämä uffaritkin, joiden lempipoika, mä en kyllä muuten ollut siellä ollenkaan. Harjoitetaan yhteen hiileen ja pelataan joukkueena ja pyritään joukkueena voittaa, että sehän on yksi niitä keskeisiä, niin koriksen opetuksia, joka myöskin on hyvä, tällainen hyvä tevää siviili, että se joukkueen voitto, kun ratkaisee, että jokaisen pitää vähän uhrata sitä omasta edustaan ja egostaan, että se voitto on saavutettavissa. Et yhteispelillä niin, se on enemmän kuin osiensa summa, niin se on erittäin hyvä koulu. Ja olen vähän hemmetin hyvä henki sekä Panttereessa että sitten maajoukkueessa. Mä olen ihan loistavat ryhmät. Se on paljon saanut elämäikäisiä kavereita sitten. Jos sitä nyt jotain sanaharkkaa on ollut, kyllä se enempi on ollut sitten tämän joukkueen johdon kanssa. Tällä puolella ehkä niin oikeastaan voi osaa tuon jälkeen sanomista. Ihan semmosia velikultia. En mä ole ikinä suostunut, mä en aikamoisia jupakoja, mä en suostunut ikinä kantaa mitään puolella. Sitten on tullut jonkun verran jupakkaakin, mutta kyllä se tuli niin kuin selväksi, että joku palkkasi ja siihen tai sitten joku toinen kanta. Että se oli niin, että mä semmoiseen olen ikinä suostanut. Mutta muuten kyllä, niin, kyllä, niin kuin, kyllä mä niin kuin,
kyllä siinä oli ilman muuta sitä koulutusta ja siis ihan eri tavalla siis, se oli semmoista selvästi niin kuin kaskempaa hommaa kuin se on nykyään. Nyt se on enemmän semmoista paapottaa ja pelaajat on asiakkaana, kun ne maksaa siitä ilosta ja muuta, mutta kyllä siihen kuuluu siis siihen kasvamiseen tietysti se tietty ruutu, mitä junnut saa noissa. Mutta se on semmoista, kyllä semmoista hyvä, että tuossa tarvitsee olla niin kuin vähän räväkämpi ja paskempi jätkän luonnolta pärjäännössä keissä, niin se on siinä mielessä silloin ihan, siinä on ihan vissi pointtinsa. Ja kyllä mä oon siis sekä sinne Lanslaakiin tullut että sitten Pantereihin tullut, niin kyllä se niin kuin ehdottomasti ihan niin kuin positiivinen juttu. Kummassakin tapauksessa on niin kuin ollut just sitten semmoinen niin kuin sukupolvenvaihdos. Et uudet jätkät, niin sehän on se kierto, että sirkus jatkuu ja uudet pellet sisään, niin tämähän on nimenomaan se, mitä tuo homma on. Että. Ja niin kuin se vanha kaarti Panthereessa otti niin kuin omaksi, että siihen oli hemmätin kiva tulla siihen. Siellä on aivan loistavia tyyppejä. Panthereita on tämmöisiä, nehän on vielä tämmöisiä korkeasti koulutettuja, sivistyneitä tyyppejä, siis todella niin kuin välkkyy tyyppejä, niin se oli kaikin puolin hemmätin. Hauskaa, että se oli hieno ilmapiiri. Kyllä niin kuin, se oli niin kuin alusta alkaa hemmetin kivaa. Nimenomaan se Panthereessa, se oli aivan loistava ryhmä kaikin puolin, kentällä kentän ulkopuolella. Ja kyllä Lanslaakissakin, no siellä oli se alkutaapperus, oli kyllä vähän hankalampaa. Mä nyt viitin mitään silleen nimiä tai muuta, mutta siis mä en ollut kyllä yhdessä vaiheessa näiden. Meitä oli muutama semmoinen paljon pohjimmainen siinä silloin alkuaikoina, ennen sisäinen Petteriä, sen Lanslaakisen johtoportaan kanssa ja valmennusportaan kanssa silloin alkuaikoina. Aika botnesta lähti, mutta sitten Petterin myötä se kenttä kyllä kääntyi aika lailla. Ja Markkus tuli sitä kautta huomattavasti niin kuin sellainen kilpailullisempi ryhmä, parempi jengi, niin se Petteri oli kyllä niin taitava, että se muutti sitten koko sen ilmapiiriä silleen. Niin sitten loiskiehonta oli hemmätin paljon vähemmän, että sitä, että myös löytyi sellainen yhteinen päämäärä ja puolentaa yhteen heille ja koetaan niin jenginä menestyä. Kyllä Petteri käänsi ihan täysin sen homman keuden, kun se nousi siihen vastuuseen. Ja sitten 9 vuotta, mä olin niin kuin Mestiksessä 14 vuotta kautta omia laskujen mukaan ja 9 kautta tuolta, tai jollain vuoden, eikä sanoa 15, 9 vuotta on tässä maailmassa, niin mikä se voisi olla. Joo, no siinä oli se, että tuli Petteri siihen, saatiin kaikki pelaajat mukaan, Monni tuli mukaan, joka oli tietysti meidän ikäpuolella paras pelaaja, se oli hirveän tärkeää, että se oli siinä. Että se arvosti niin korkealle Petteriin, että Petteri oli semmoista auktoriteettia, että Monikin tuli siihen ja oli olennainen osa sitä joukkuetta. Ja sitten siinä kyllä siinä täytyy siis Huhtamäen Marahan on semmoinen aika semmoinen kiistelty henkilö ja siis eikä ihan aiheetta, että siis siellä on se yin ja yang, että siellä on ne hyvät ja huonot puolensa, josta juttuu maailman sivu, mutta se mitä se todella sai niin kuin positiivista aikaa, niin kun se tuli liiton puheenjohtajaksi, niin liitto rupesi panostaa tuohon kansainväliseen toimintaan. Siis ihan tämmöisen, niin kuin, että varmasti se oli Petterin kanssa yhdessä mietitty, siis tällä ihan tämmöisen niin kuin tälle, että pitkäjänteisesti, että siinä niin kuin, lähdettiin rakentamaan uutta tulemista korikselle. Ja noihin liittyy tietysti nämä kansainväliset, kerrottiin näitä kansainvälisiä turnauksia ja muuta, niin siitähän se lähtee, se on kaikkea ja ohi. Sitten Maran toinen semmoinen kyllä ihan kristittun ansio oli, että se meni vähän silleen hauskanpidon puolella aina välillä ne reissut ja muuta, niin Mara sai kyllä siis sen karsittua, että se bailaaminen jäi, että se tuli sellaisiin järkeviin mittasuhteisiin.
se, että se niin kuin karsittiin siitä Fekeen, että se toisen verran ryhtiin siihen, että se, se vähän oli semmoista telettiin välillä kuin pellossa, niin että, nämä kaksi asiaa. Toisaalta, että siis urheilulliseen puoleen panostettiin, niin kun nyt olemme, niin se oli iso. Niin se koko tekemisen meininki muuttui sitten siinä. Ja jengi sitten sitoutui siihen ja oli sen verran nuoria jätkiä, että tota, ja kun ne himosivat sen koriksen suhteen ja sitten meillä oli tosi hyvä kohesio, me tultiin hämätiin toimeen keskenään ja sitten saatiin hyvää jengiä, että me ruvettiin sitten pärjäämään. No kerro tiestä EM-kisoihin. No siis mehän käytiin ennen EM-kisoja, käytiin Kiinassa pelaamassa ja se oli hämätin hieno reissu tuossa on. Ja tämä oli just sitä niin kuin eteenpäin menoa sitten se, tota, se ja siihen niin kuin panostettiin siihen hommaan. Ja sitten tota, ja ruvettiin niin kuin pärjää näille jengeille, ettei ollut enää huutolaispoikia. Ja sitten sehän on, nehän oli ihan legendaariset, dramaattiset ne itse EM-karsinnat sitten Helsingissä, jossa tota, sitten nämä tota, näiden sankaritekoja, muun muassa Anssin sankariteko, Klasu ja Monni ja nää, niin tota, onnistui viemään sitten meidän, että sehän oli se mahtava venyminen. Myöskin sen hyvän joukkuehengen osoitus, että siinä on niinku tiukas paikassa sitten. Mutta he myöskin osoitti sen, että joukko oli mennyt kyllä hemmetisti eteenpäin, että se pystyttiin riivaan ja päästiin niihin kisoihin. Ja sitten vielä kisoissakin kymmenensiä oltiin, että en mä tiedä, onko sitä parempi sijoitus ollut nyt enää sen jälkeen. Se oli kyllä aika hyvin. Ja meillä oli hyvä jengi sen jälkeenkin, että me pärjättiin ja voitettiin kansainvälisiä turnauksia ja muita, mutta siinä oli sitten näitä tämmöisiä, tota, että jotkut pelaajat alkoivat siinä vaiheessa ja näin oikein, että meillä oli hyvä jengi vielä sen, niitä kisojen jälkeenkin sitten pärjättiin. Mutta, tota, se, no, se oli tietysti kova suoritus, me voitettiin se Ranska, kyllä siinä oli siellä siis kisoissa ja se Belgiakin, niin hävitikö meitä jatkoajalla tai jotain, niin kyllä se niin pienestä on kiinni. Se oli tietysti hemmetin, siinä oli hemmetin hyvä meininki ja se oli hieno fiilis niissä karsinoissa, että se oli kyllä. Ja sitten ne meni niin hyvin, niin se oli kyllä kaiken puolen. Niin se oli hieno homma. En mä nyt osaa itse työ niinku tavallaan kantoi hedelmää silloin sitten. Ja vielä jos olisi ollut koko se sama jengi, niin on kuitenkin nämä työelämät ja tämmöiset painot. Silloin se korvauspuoli oli niin paljon ohkaisempaa, että se on tämmöiselle perheelliselle työssäkäyvälle, niin ne oli aika kovia juttuja nämä sitoutumiset painot. Kyllä ne oli kuitenkin niin pieniä ne korvaukset, että päivärahoja ja muita sitten siellä sai. Että just, että kun joku nyt Monnikin, niin on sekin aika paljon joutunut sitten panostaa. Sä et ollut kuin pari vuotta ollut mukana, kun jenkin tuli. Minkälainen fiilis siitä? No sehän on ihan loistavaa, että jos nyt sanotaan, että Sonkeri ja Petteri ammut niin kuin peluri teki, mutta sitten se meidän eka jenki, se Jolly Spike, niin se oli aivan loistavaa. Sehän niin kuin lopullisesti teki, mutta siis silleen, että sen jälkeen pystyi pelaamaan kansainvälisiä matseja. Pystyy pelaamaan. Jos on turnauksia, että periaatteessa pystyy pelaamaan niin ketään vastaan vaan, että se oli se niin ratkaiseva. Että se oli, ne oli niin kovin jätkiä, jotka silloin oli täällä, että se olisi paittikin oli ihan siinä kuitenkin ihan NBA:n huulilla. Niin, tota, silloin oli niin paljon vähemmän pelipaikkoja Euroopassa. Oli yksi pelaaja per jengi, jotain Euroopan jengiä lukuun ottamatta. Se oli ihan, sehän oli aivan loistava juttu, että se on vaan revennyt käsistä, vieläkin voisi olla yksi tai kaksi, mutta nyt se oli kyllä hemmetimoinen tason nosto ja mielenkiinnon nosto suomalaisen koriksille. Se just se nuoret pelaajat, jotka halusi kehittyä, niin sai ihan, se viima tuli ihan eri paikkaan. Siinä tuli fyrkka ihan eri tavalla mukaan, että sitä ne jotkut sai. Ne summat, joita siihen aikaan pidettiin kovina, niin oli kyllä aika pieni taskurahoja, millä nämä nyt nämä sen ajan parhaat näet turvennit ja
Liilun varat ja nämä, jotka oli niitä, niin tienas, niin näinhän täytyy nyt sitä jotain maksaa niin eri tavalla totta kai, ja sitten ja jostain se raha piti saadakin, mutta kyllä yleisökin sitten tuli ja aika, mutta silloin raha astui niin kuin kuvan mukaan ihan toisella tavalla, kun ne jenkin tuli niin siinä samassa, niin sitten ruvettiin vähän jätkille maksaa. Että just jengi sai niin kuin kämppäs, niin järjestettiin duuneja, duunipaikkoja, sitähän on niin kuin paljon, ja sitten pääsi alkuun ja sitten sai jotain, saattoi sanoa jotain kamaa ja sitten just pieniä summia rahaa. Että se oli sen verran pienimuotoista, että ei sitten. Kun oltiin sen hopeavuoden jälkeen, niin mä sitten keskustelin Karhusen kanssa, niin mä sain jonkun telkkari tai jotain tällaista, niin se ei ollut mitään, mutta se oli kova juttu, kun pitää saada pinnan rahaa. Että jengi voisi niin syödä reissumatkoilla, niin onko se joku 15 markkaa jokaiselle. Se oli siis se, että se oli, että siihen ei en olisi pitää halunnut, että se oli niin kuin tällä tasolla. Että sai niin kuin siis, että sai tästä ruokaa. Tällaisista asioista silloin keskusteltiin, että se oli kyllä niin pienimuotoista koriksessa, että varmaan jossain muussa laissa oli ihan eri mittakaava, ja nythän summat on paljon suurempia tietysti. Tämä oli varmasti tämä meidän jengi, oli tämä viimeinen ikäpolvi, joka pelasi tällä niin kuin, vähän niin kuin pyhällä hengellä enemmän tai vähemmän, että niillä pinnan rahoilla ja matkarahoilla aslankikin. Ja pistolipäivärahoja myös reissussa, niin opinnoin yhtään. 79-80 olet voittanut Suomen mestaruuden. No meillä oli hemmetti hyvä jengi ja hyvin treenannut jengi. Meillä oli hyvä valmentaja, Sonkari Seba, nuori. Meillä oli paljon jälkeen. Oli Lanslaikista se pelitaso. Kiitos kirjaskin, että se pelitaso oli niinku riittävä. Ja sitten siis se, että meidän ykköstakamies ja sitten kuudes mies, eli Liemosen Kaitsu ja Linnanen Pete loukkaantui ja silti voitettiin se homma. Oli kova juttu. Et kyllä meidän vahvuus oli se, meillä oli hyvä se eturivi. Niin pystyttiin niinku pelaa kotimaisen voimilla. Eturivi, niin sitten meillä oli jenkki otettiin, siis tämmönen ei tarvinnut ottaa niinku sentteri jenkiksi. Mulla oli Chittasi, niin meillä oli se Greg Bunch, joka sitten taas oli hemmetin kova peluri ja sitten niin nopea, taitava ja tommonen, se oli hemmetin hankala jotenkin sitten vastustajalle. Hyvä puolustaa kaikkea. Kyllä meillä oli hyvä jengi, että onnistuttiin sitten voittaa se homma, vaikka meidän tosiaan niin loukkaantumisia tuli siinä loppuvaiheessa, että se oli aika kova. Kova koettelemus, että niitä on monta kertaa näitä kiikun-kaakun-hommia erilaisilla kierteillä. Se jäi se hopea, tai tuossa bronssikäteen, niin olisi sitten hauska voittaa se. Että. Kyllä nämä finaalitappeet, niitä nyt tulee niinku mieleen, että ne on ollut. Ja niitähän tulee aina eri kierteillä näitä, mutta siis tietysti kalpaa katsottuna kyllä urheilu on ehdottomasti hyvin puolella, että siellä tulee niitä häviöitä, vaikka niin kovasti haluaa voittaa, että se on kyllä erittäin hyvää koulutusta niin, ihmislapselle, että siis se on niin kuin tämmöisen niin kuin elämänkoulun, ja sitten on päässyt joku tuossa Petteri, joka on suuren luokan filosofia ja tällainen viisas mies, niin täytyy sanoa, että tuo paletin läpikäynyt, että työelämässä on ollut kyllä niin kuin helppoa, että ei ole tarvinnut tämä kursseja käydä niin kuin joukkueen ylläpitämiseksi. Ja tämmöisten vähän vaativampia ja pitkäjänteisempiä tavoitteiden niin kuin saavuttaminen, niin kuin kaikki tämmöinen, niin se on hyvä koulutus, mutta kyllä no sillä hetkellä kyllä kirpasee. Että en mä ole vieläkään noita, mulla on jotain niitä finaalimatseja, niin jotain oli nauhalla, niin mulla on niitä, mutta en mä kertakaan niitä kattonut, että kyllä se seuraava kova paikka on, niin huvita katsella. Ehkä kaikista ikimuistaisin kausi on se meidän, kun me päästiin silloin 64 HP:lle ja
ehkä se Topo häviö silloin olisi 23. Se oli ehkä kolme. Meillä oli 22, me hävittiin Turulle, niin silloin oli meillä pitkä jenkki loukkaantunut tuo Zona, niin se ei ihan päässyt siihen kuntoon, missä se oli se, mutta se oli kyllä, vaikka se hyvin pelaski, mutta sitten siinä oli kyllä kaiken näköistä siinä Topo-hommassa ja vähän semmoinen kuitenkin viimeinen rypistys kummaltakin jengiltä, niin se olisi kyllä pitänyt pystyä hoitamaan, mutta näin kävi niin kuin kävi, mulla meni jalka siinä ja kaikkea tuommoista, mutta se kuuluu tähän. Kovimmat kilpakumppanit on nykyään parhaita kavereita, niin kyllä siitä jää paljon jälkikäteenkin sitten. Steini Tapsa on tietysti Turussa, ja me välttämättä niin kuin aina pidetty toisiamme, mutta niin kuin, ja sitten Anssi Raudoma, Anssi oli Topossa, ja no Steini Tapsahan oli siis, se oli, kaikille näinhän oli siis tämä voiton, tämä Tapsa oli tämä, se oli hemmetin hyvä se heitto, se oli niinku fiksu peuri ja se kyllä aika paljon oli valmis kaiken näköistä niin tekemään siellä kentällä niinku voiton eteen. Siis, ja nimenomaan hyökkäyspäässä se oli melkein niinku pysäyttämätön, kun se sai sen pallon. Ja Anssi oli kova taistelee, sitä se oli melkein hyvässä kunnossa, se oli nopea, niin se jakso juosta. Ja aivan, meillä oli, siellä se Jukka pitää Anssi, niin se vähän helpotti, mutta kyllä Anssi oli, ja näähän oli molemmat myöskin semmosia henkisiä selkäräikoisia jengissä, piskassa jengissä, oli kovia matseja. Monni oli tosi hyvä sekä puolustus että hyökkäyspäässä, ja kokenut pelaa, se oli ollut 4 vuotta siellä jenkeissä, niin silloin sitä taitotasoa ja muuta, niin Monni oli ehdottomasti siellä niinku se Playboysissa tosi paha, ja sitten Topossa ja sitten se on ja taas oli Kasko, joka oli pitkä, ja se oli hyökkäyspäässä, se oli hyvä heittää ja muuta, ja sitten se oli siinä puolustuksessa oli sen verran pitkä, se otti niitä levyreitä, se oli niinku niissä jengissä, ja sitten Kasko ja Anssi oli sitten siellä Topossa, niin kova kaksikko. Heikkisen Jokke, Äänekosken Huiman oli meillä aivan absoluuttisia vaterilla tänne Äänekosken Huiman matsit. Me mentiin Hiskinmäelle kauheeseen Horlan kattilaseen, omaa ajatustakaan, ja jossain vaiheessa, kun ne puhutti niitä prässejä, jossain vaiheessa aina romahdettiin hävittiin, ja siellä oli pisi jätkä, oli varmaan 1,95 m, ja meillä oli aika iso. Se aina repesi. Oli pitkiä ne paluumatkat. Kotkas oli, sitten just tuli vähän näillä oksessa, jos nuori, mutta tämä Mattila ja Tuomalla oli kyllä kova kaksikko. Siinä oli kyllä rypystystä ja nuoruutta meidän näkökulmassa Kotkassa. Siitähän siitä tulikin se just se vaihto just, että Kotka nousi. Niin. Turussa oli Steen, tässä oli Pilkevaara Jomi oli toinen, se oli niin viisas ja ovela pelaaja ja sellainen, ja teki kaiken oikein kentällä ja sille johti sitä peliä, niin se oli paha kaksikko Steen ja Pilkku, niin niillä oli niin paljon sitä älyä vielä, kun olisi sillä aika iso merkitys. Kuka on ollut merkityksekkäin henkilö sun korisuran kannalta? No jos yksi pitäisi mainita, jos katsotaan laajaa kokonaisuutta, niin kyllä niin kuin Petteri on siis jolloin se on vähän niin kuin toinen isähahmo. Että se on niin kuin ollut niin kuin siis niin kuin laajasti ottaen, jossa on siis tämä, että tässä on sun mielestä tämä, mitä tuon kentän tapahtui, vaan kentän ulkopuolellakin, niin se on ollut kyllä todella. Mutta sitten jos puhutaan ihan tiukasti kodisesta, niin kyllä niin kuin Sonkeri ja Jolly Spite on niin kuin ne, jotka on ehdottomasti niin kuin isoin. Et Sonkeri
teki sen isoimman ruunin siinä. Ja jakso niinku kova kallo painaa näitä juttuja. Et just siellä, sehän on niinku kouluvalmenta ja sit siitä treenattiin. Niin siis se ihan, ja siis on myöskin erittäin hyvä, siis se oli hyvä valmentaja ja hyvä huoltaja, koska niin joukkueen kannalta niin se oli. Ja sitten se oli Sprite, joka teki musta just sen ratkaisevan loikan, niin kuin, että sen jälkeen oli itse sitä mieltä, että vastaan saa tulla kuka vaan. Tosi siitä oli muutamia pieniä yllätyksiä sitten maailmalla vielä, mutta kuitenkin niin kuin tasene. Ja sitten tuo vähän tuo suhtautuminen tuohon harjoitteluun ja mitä tämä homma on ja mikä se rypistämisen ja tuommoisia pitää olla tuommoisia niinku, semmoisiakin niinku, johtotähtiä, jotka pystyy tekemään ja näyttää sillä hänen esimerkillään sitten työ. Ja jos koriksessa puhutaan, niin Sunkeri ja Jolly ja sitten, jos katsotaan isompaa kuvaa, niin ajattomasti sitten Petteri. Petteri oli viisas, hieno mies, vaikka oli meillä kyllä aika kovin yhteyttä aina välillä, että ei vannut hänen ikinä päivääkään valoina vaihella. Sitten taas tehtiin rauhaa jälkeen. No siis, meillä oli erimielisyyksiä ja me käytiin sanoisit ihan suoraan. Aika monen näkö, siis ei niinkään siis suoraan pelisiin, vaan muista asioista, siis kun suoraan peliin liittyvästä. Et siis vähän niin kuin tämän koriskentän ulkopuolisista asioista. Et, mutta siitä on myöskin ollut yhden hetken, palveluksia on tehty puolin ja toisin, mutta siis Petteri on niin hyvin. Se on näitä filosofisia huomautuksia, joita se niinku, kansalaisen niinku kasvun kannalta on kyllä iso merkitys. Sehän näki sen ison kuvan ja tunsi aika hyvin tuon siviilielämän sattuneesta syystä. Niin se ymmärsi elämää ja ihmisiä niin sillä laajassa kuvassa. Ja kyllähän me huomaan tämä niin sosiaalinen aspekti, että se on kyllä helvetin tärkeää, että tässä kasvatetaan yhteiskuntakelpoisia ihmisiä sana positiivisessa merkityksessä, niin kyllä tämä kaikki kouluttaa nämä tappiot ja sulla on, sä oot kondiksessa, opit toimii joukkueessa, saat hyviä ystäviä ja saat tämmöisen niin reippailuharrastuksen, että se niin kuin, että pitää itsestään huolta sitten. Ja mikä sen merkitys on, niin kyllä nämä on kovia juttuja, että korissa pitäisi just tämmöisillä jutulla ratsastaa ja myydä tätä lajia, koska nuo katsomamäärät, markkinoilta on mitä on, niin tämä on tämä sosiaalinen oikeutus, mikä sillä on. Niin se on se, millä sitä tiliäkin pitäisi tehdä. Kyllä tämä on hieno kaari, mutta tietenkin se panostus on ihan mieletön, että jostain tietysti. Siitä. Mutta nyt tässä vai näillä aamuilla täytyy sanoa, että kiitos nyt on kerinnut hoitaa, että on pyörittää tätä sorviikin ihan riittävästi. Kasko sanoi, että se oli IBM-pomona tuolla maailmalla Aasiassa lähinnä, ei IBM kuin Nokia, että hän ei tarvinnut eikä hyötynyt yöstäkään Nokian johtajakurssista sen jälkeen, kun hän on ollut Petteri Maajoukkoissa pelannut ne vuodet, mitä se pelasi. Että siinä on hänen koulussa kodissa ja se Petteri on, millä pärjää ihan oikein. Näin se just on. Niin, ettei sitten tämmönen pääoma mene ihan hauskuus sieltä.